Mitä touhua? Maksu! Ja kuolaava minusta. Ei hän. Soittaa muuskoa. Hiljaisuus! Hiljaa! Milloin kunnia ja etuoikeus antaa rakkaalle prinssi Eerikillemme kaikkein hienoin ja kaikkein kallein ja kaunein syntymäpäivä? Ja Kristian, kylläpä sinä nyt liioitellaan. Tiedän. Hyvää syntymäpäivää, Erika! Voi, Kristian. Se on vasta jotain. Minä tilasin sen itse. Mieluummin olisin tuon antanut häälahjaksi. Nyt taas. Ethän enää voi olla pahoillasi siitä, että rakastunut prinsessa tyhykkään. Oi, Erika, älä sano noin. Koko valtakunta haluaa sinut onnellisesti naimisiin sopivan tytön kanssa. Hän on tuolla jossain. En vain ole löytänyt. Ehkäpä et ole itsensä tarpeeksi ahkeraan. Aio löytää hänet jostain. Noin se iskee kuin välli. Salama.